Siirtonurmen asennusvinkkejä. Tärkeää ennen asennusta. Kastele multa edeltävänä iltana sadettimella kosteaksi. Etukäteen mietitty aloituspaikka, jotta uuden nurmen päällä ei turhaan kävellä. Lavat mahdollisimman lähelle multa-aluetta. Asennus heti nurmen saavuttua pihaan. Aloita suorasta reunasta. Tässä käytetään apuna vanhaa nurmikon rajaa. Mullan tulee olla 2 senttimetriä alle vanhan nurmen tai laatoituksen. Käännä sauma tarvittaessa. Asenna tiilikuvioina puskusaumassa. Tiiviisti toisiinsa. Nurmea voi muotoilla miten haluaa. Jos mahdollista, älä ohita edeltävää kierrosta. Kastelu päälle heti, kun sadetin mahtuu pyörimään asentaessa.